Läyssiä Show. Historian ensimmäinen täyspitkä Läyssiä Show. Meillä on aivan huikea vieras, jolta ei saavutuksia puutu. Kaksinkertainen Korisliigan vuoden puolustuspelaaja, kaksinkertainen Korisliigan mestari ja vuoden 2025 Korisliigan MVP. Tervetuloa heittämään läyssiä, Lassi Nikkainen. Kiitos paljon. Ja pitää heti alkuun korjata, että se on itse asiassa kolminkertainen vuoden puolustuspelaaja. On kolminkertainen? Joo, kolminkertainen. Herra jästäs, siis kova saavutus. Siellä oli ilmeisesti tilastopalvelussa jäänyt yksi pois, mutta se on sitäkin hienompi juttu. Missä äijä painelee tällä hetkellä? No vielä ollaan vikapäivää täällä Tsekeissä Radek Kralevessa, että huomenna olisi lento kotiin ja sitten vähän pääsen viettämään vielä vappua perheen ja ystävien kanssa. Mutta nyt tosiaan sitten loppukausi Tsekeissä ja Radek Kraleve, jos mä saan lausua oikein, niin jouduitte karsintaan, mutta selätitte karsinnan suoraan kahdessa matsissa, niin sanoit tuossa vähän aikaisemmin, että eilen siis oli viimeinen karsintamatsi ja se oli, voititte selvästi ainakin tilastojen mukaan, mutta oliko siellä käynyt jotain erikoista? No siis ehkä enemmän vaan se, että mietittiin tuossa, että pelataanko sitä peliä edes, että kun vastustajalla ei ollut ilmeisesti hirveästi haluja nousta kuitenkaan ja heillä oli muutama pelaaja tuolta niin toisesta pääsarjajoukkueesta, jotka oli kuitenkin niin ehkä ne tärkeimmät pelaajat, niin sitten heidän toinen joukkue pelaa playoffeja, niin sitten heillä oli aika kapea rotaatio tässä ottelussa. Se oli vähän silleen jännästi, että ainakin itse mietin, että kun me jouduttiin odottaa aika pitkään sitä, että pelataanko se, ja sitten niin menikö tässä nyt 3-4 viikkoa niin sen runkosarjan päättymisen jälkeen, niin ehkä vähän silleen, olisi toivonut, että peliä ei oltaisi pelattu sitten kuitenkaan. Jep, ainakin tulosten mukaan niin ei välttämättä ollut niin urheilullisesti mitkään kaikista kehittävimmät karsinnat. Joo, no siis ilmeisesti heidän faneille oli niin kuin tärkeä tapahtuma, että he pystyvät niin näyttämään sponsoreille tai jollekin, että pystyy jollain tasolla ainakin kilpailemaan, että jos ensi vuonna vähän panostaisi lisää siihen joukkueeseen, niin jos niin kuin realistinen mahdollisuus nousta noilla pelaajilla. Jep, kyllä. Mitäs pakko kysyä alkuun vielä tähän, muistatko mä ihan väärin vai jos puhutaan jääkiekosta, niin oliko sä niin IFK-faneja vai pitääkö se niin IFK vai Jokerit? Niin? No kyllä IFK aika selkeästi ja ehkä siitä ei kannata enempää tässä. Muutama vaikea kausi ollut takana, että ei ole menestys on karttanut. Ikävä vai laitetaanko monikkoon, että vaikeat kaudet ollut? Niin, no siis aika lailla. Joo, kyllä. No ei siinä, täällä on juontaja Tampereen Ilveksen suuri fani ollut aina, niin ei se meilläkään helppoa ole, mutta aina on ensi kausi onneksi. Joo, se on se, kun pitää mielen korkealle, että aina on se seuraava kausi. Kyllä. Mites fudiksessa sitten me mennään tuohon sun ura alkuvaiheeseen, kysytään siinä enemmän, mutta onko fudiksessa sitten klubi Suomesta se jengi vai? Joo, kyllä klubi on, että itsekin Junnun pelannut hoikossa, niin kyllä se on ollut sillä aika selkeä, että tuli paljon katsottua pelejä nuorempaa, kun sai Kausarin seuran kautta. Tai sille se oli joku alennushinta, mitä ne tarjosi sitä, että kävi Fajan kanssa katsoa paljon pelejä. Jep. Mun mielestä olisi tehty yli Seagullsinkin kanssa jotain yhteistyötä tai jotain, mutta kävitte kuitenkin katsomassa matseja jonkun verran. No siis mä ymmärsin, että se tuli ehkä enemmän niin kuin sen meidän, tai heidän entisen toimitusjohtajan Milla Valjuksen kautta, että nyt hän siirtyi sinne kansallisen, jos muistan oikein, niin kansallisen liigan, oliko markkinointipäällikkö vai joku niin kuin, johonkin hommaan, en muista ihan tarkkaan, että pahoittelen Millalle, jos katsoo tänne, että muista tarkalleen, mutta hänellä oli kontakteja sinne, niin saatiin aina välillä lippuja, mikä oli kyllä kiva. Läyssiä Show. Mennään hei tonne tuossa on niin paljon mielenkiintoisia juttuja tuossa on uran varrella, että aloitetaan ihan sieltä alusta. Itse asiassa mennään vähän palataan jo tuossa mitä sanoit, niin sä pelasit siis kahta lajia, ilmeisesti fuutista ja korista ihan pienenä vai? Joo, se oli niin kuin pitkälle, että sitten B-junnu vaiheessa, kun alkoi tulla junnumaikkoja juttuja, niin oli vähän vaikea enää. Ei päässyt kesällä samalla tavalla harjoituksiin, niin sitten se vähän niin kuin jäi siinä pois. Et se on loppupeleissä aika helppo valinta kuitenkin. Niin futis jäi siinä. Niin, se jäi vähän silleen luonnostaan sitten loppupeleissä. Oliko siinä mitään vaikka fudisvalmentaja tai joku, että olisiko sulla ollut siinäkin mahdollisuuksia pärjätä ammattilaisena vai? No sit, mä ainakin itse sanon kaikilla, että musta olisi parempi jalkapalloilija, mutta eihän me sitä
ikinä tiedetä, tämä on vaan tämmöistä turhaa itseluottamusta tähän aiheeseen, mutta niin kuin, mä muistan silloin, kun oli niin kuin edustusjoukkueeseen tryoutit, ja sitten mulle sanottiin, että voi niin kuin tulla, että mä olisin päässyt maalivahdiksi sinne. Ja sitten mä olin vähän silleen, että no, että maalivahti, että onko se nyt niin kiva olla sitten kuitenkaan, ja sitten sanottiin vielä, että pitää lopettaa korissa, jos haluaa mennä maalivahdiksi sinne. Joo, ja se tuntui ainakin itselle vähän silleen, että oltiin kuitenkin aika nuoria vielä muistaakseni silloin. Se oli niin kuin 12-14-vuotiaana jossain siinä tienoilla, jos mä en muista ihan väärin. Niin silleen, että en usko, että olisi ollut hirveästi haittaa Veskalle, jos olisi pelannut korista samalla. Että tuo vähän erikoiset valinnat, mutta tietenkin heillä on oma tapa toimia, että sen varmaan toimii ihan hyvin siellä. Kyllä. Mitäs sitten koripallopuoli, niin Porkan poikien Topon kasvatti. Oliko se, sulla isä on tehnyt pitkän valmennusuran, mutta oliko se, vietiinkö sut Topon reeneihin vai mistä Topo tuli? No siis mä aloitin Puhussa alun perin pelaamisen, mä olin siellä muutaman vuoden. Sitten meillä ei ollut niinku omaikäisten jengiä enää. Tai oli omaikäisten jengi, mutta mä aloitin niinku pari vuotta vanhemmissa. Niin sitten kun oli pelannut siinä kuitenkin pari vuotta, siinä tuli niinku se omaikäisten jengi perustettiin, ja se oli kaikki enemmän tai vähemmän niinku vasta-alkajia. Ja sitten Faija oli Topos valmentaja siinä kohtaa, niin siinä vähän alkoi miettiä, että ehkä niinku olisi kivempi, että olisi sellainen ympäristö, missä ollaan niinku enemmän niinku samalla tasolla muiden pelaajien kanssa, eikä ole niin paljon aloittelijoita siinä joukkueessa, kun meillä oli melkein koko jengi kuitenkin niinku täynnä niitä. Siinä kohtaa Topossa oli jengi, joka oli ollut vähän pidempään pystyssä, niin se tuli siinä aika helposti taas se päätös, että just se, että kun Faija coachasi siellä, niin ja oli vähän kokeneempi joukkue siinä joskus 9-vuotiaana. Niin. No joo, kyllä se tekee sen eron silti, että vaikka se on noinkin nuori, mutta sitten jos siellä reineissä olet itse ihan ylikylän jätkiä ja sitten muut vasta aloittelee, niin kyllä se vie ehkä vähän sitä semmoista iloa siitä pois. Joo, eikä se ole niinku oikein kellekään sit niinku kiva loppupeleissä, että ei se ole niille, jotka aloittaa harrastuksen ja sitten kun on pelannut monta vuotta, niin sekin voi olla niinku heillekin aika tylsää sit loppupeleissä. Jep, kyllä. Sitten Topossa 2010-11 kaudella jo 4 peliä 16-vuotiaiden valtakunnallisessa divarissa, niin taisi olla varmaan pelasit vähän vanhempien kanssa, jos pitäisi veikata vai? Joo, se oli 95, että meillä oli me oltiin C-junnuja silloin, siinä oli just minä ja Raitisen Remu pelasi siinä samassa, ja sitten taisi muutama muukin käydä siellä. Kantusen Henkka taisi pelaa SM-sarjaa, se oli niinku samaa jengiä C-junnuissa, ja sitten kuitenkin kävi kanssa pelaamaan niitä SM-pelejä. Mä en tiedä, pelasiko niitä divaripelejä, saattoi muutaman pelata kanssa. Meillä oli kuitenkin niinku aika hyvä jengi siihen omaikäisiin, niin haettiin vähän lisähaastetta. Valmentaja oli myös Honkan päävalmentaja Aapo Heinonen. Shoutout Aapolle hyvästä valmennuksesta jo silloin. Silloin 16-vuotiaiden divarissa vai? Joo, se oli päävalmentajana siinä porukassa, ja sitten Faija oli pääcoachin B-junnojen siinä SM-jengissä, ja sitten Aapo oli kanssa siinä apuna. No sitten 2011-2012 kaudella 16-vuotiaiden SM-sarja, oliko se jo niin kuin oman ikäisten jengi vai? Se oli 96 jengi. Et siinä oli aika paljon meitä 97 just kun ketäs meitä oli? Siinä oli Eerikki Harju, Elias ja Niemistö Henri, jotka oli vähän parempia kuin muut. Niin sitten meitä 97 vähän niin otettiin täydentää siihen, että se 96 ikäluokka ei ollut ehkä niin laaja kuin meillä oli siinä kohtaa. Että sitten tultiin vähän siinä niin kuin yrittää parhaamme ja täydentää rivejä. Joo, Remu ilmeisesti ollut myös siinä jengissä silloin ja menitte sitten kuitenkin, vaikka oli vähän nuorempi joukkue, niin ihan finaaleihin asti, mutta sitten siellä tuli Lahti vastaan ja tässä kun katsoo tätä Lahden rosteria, niin täällä on nykyään ammattilaisina pelaavia jätkiä aika paljon, Saarijärven Arttua Apelialasta ja Juha-Matti Henttosta. Jämaa taitaa olla tuomari nykyään, Akseli Hartikainen pelannut Karvosen Villeen, Mannelin ja Arttu valmensi, niin muistatko sä noista finaaleista mitä, että oliko se niin kuin ihan Ylikylän joukkue tai Lahden joukkue vai? No kyllä se ainakin itselle tuntui tosi vaikeat ne pelit, että ei ne ollut vissiin hirveä, olisiko se eka finaali ollut vähän tiukempi, mutta silleen kyllä me jäätiin aika silleen pieniksi
otteluissa. Et heillä oli muutenkin tosi iso ja fyysinen jengi niin kuin sen ikäiseksi muutenkin, mitä siitä muistaa. Että oli se kyllä aika semmoinen haastava finaalisarja ainakin itsellä. Sitten siinä oli välissä kausi vielä 16-vuotiaiden poikien SM-sarjaa siitä Hesan Namikaan ja se kausi päättyi aika onnellisesti mestaruuteen ja silloin oli finaalissa vastassa kukas muukaan kuin vanha kotiseura Topo, niin miltä se tuntui? 16-vuotias on kuitenkin aivan hirveän nuori, niin voittaa mestaruus, kaiken näköisiä eri tunteita, niin oliko se, muistatko jotain niin kuin erityistä siitä keväästä ja oliko pitkät mestaruusjuhlat? No mestaruusjuhlat oli aika lyhyet, ainakin verrattuna myöhempiin niin, myöhempiin juhliin, että se oli yhdestä poikki. Ai se oli yhdestä poikki siis? Niin, juhliminen siis. Ai niin, okei, joo. Joo, että ei ollut pitkän kaavan kautta. Mutta kyllähän siinä niinku oli vähän koko kauden silleen osas aavistaa, että sieltä tulee Topo vastaan. Ja siinä niinku muistaa, kun ootti niitä pelejä. Ehkä se on sellainen pieni ekstralataus, että tiesi, että on niinku paljon kavereita vastassa. Et, Kantosen Henkka oli vaikka samalla yläasteella siinä, niin tiesi, että jos hävii, niin saa kuulla huutelua. Ja sitten taas jos voittaa, niin oikeudet itsellä siinä kohtaa. Että kyllähän siinä niinku oli semmoinen pieni lataus, ehkä vielä ekstraa tietenkin sitä niinku muutenkin sen ikäisenä se oli elämä ja kuolema asia, että voittaako vai ei tuommoisia pelejä. Ja sitten ehkä siinä kun sit voitettiin, niin tietyllä tavalla eka oli niinku tosi iloinen ja innostunut siinä, mutta sitten taas kun tuli niinku kättelyt ja muut tapahtumat siinä, niin kyllä se niinku samaan aikaan vähän semmoinen haikea fiilis, kun näki, että kuitenkin vanhat valmentajat ja jengikaverit ja muut, se niinku toinen puoli sit siitä ottelusta, että oli niinku tosi pettyneitä ja näin poispäin, niin oli se niinku vähän semmoista kaksijakoiset fiilikset kuitenkin sit siinä kohtaa. Läyssiä show. 12-13 kaudella kausi päättyi Suomen mestaruuteen Hesa Namikan kanssa en tiedä ymmärsikö mä oikein, että tähän loppui niinku sit yläkoulu myös kanssa, että siirryt siitä Märskyyn sitten lukioon vai? Joo, se tuli just tuossa kohtaa. No vaan vähän katsojille, kuuntelijoille, jos ei tiedä, niin mikä on HPA Märsky ja mitä se tarkoittaa, että sinne menee sitten tuossa lukioiässä? No siis se on Märskyn sen urheilulukion koripallojoukkue Helsinki Basketball Academy. En mä tietenkään tiedä täysin, miten se niinku sieltä taustaltaan toimii, mutta oltaisiin siinä niinku ymmärtänyt, että siinä niinku ottaa yhteyttä pelaajiin tuossa niinku yläkouluvaiheessa, ketä he kokee, että olisi hyvä paikka siirtyä sinne ja vähän niinku lisätä sitä harjoittelun määrää ja ehkä ne olosuhteet, missä pystyy harjoitella, olisi korkeammat, mitä se muuten olisi mahdollista. Yes. Oliko se sulle jonkunnäköinen niinku tavoite, että sinne mennään vai tuliko se sillä, että he otti sieltä yhteyttä ja sitten ajattelit, että tämä voisi olla ihan makea juttu? No kyllä mä nyt sitten tiesin ja sillä ajattelin, että se olisi niinku siistiä päästä, mutta en mä tiedä niinku silleen tavoitteena. En mä sitä hirveästi niinku kauden aikana tai vuoden aikana sen enempää miettinyt, että kyllä mä tiesin, että mä sinne Märskyyn hain niinku lukioon joka tapauksessa, että ehkä sitä miettii enemmän, että koska se oli siinä kohtaa vielä niinku aika alkutekijöissään verrattu niinku nykyiseen, että se oli ollut vasta muutama, olisiko 94 ollut niinku ekoi tai 93, kelle se oli niinku ekan kerran tehty, jos en muista ihan väärin, että se oli niinku se oli niinkin alussa silloin. Niin, ainakin ja sitten Kosu tuli silloin eka vuonna valmentaa, kun me mentiin 97, meni sinne, siinä vielä vähän ehkä se tietyllä tavalla niin haki vähän muotoa vielä, ainakin sille, jos katsoo, että mihin se on niin nyt edennyt, niin semmoinen niin kuva itsellä ainakin on ollut siitä toiminnasta. Joo. Sitten pitää kysyä, koska en tiedä, onko tämä joku tilastovirhe vai mitä ihmettä, mutta kaudella 2013-2014 niin pelasi tosiaan HBAssakin kuitenkin suht isossa roolissa 23 minuuttia per peli, 22 ottelua kauden aikana, mutta sitten samaan aikaan myös Hesa Namikas 18 matsia, 19-vuotiaiden SM-sarjaa, vajaa 30 minuuttia per peli, niin tuommoinen 40 ottelun kausi tuossa ekalla lukiovuonna, niin tapahtuiko tällä oikeasti vai onko täällä joku fiba tuolla? Joo, ei kyllä se
se oli eka vuonna, kun mä ajattelin, että kun menin sinne ja juttelin Fajan kanssa, joka aina auttanut näissä päätöksenteoissa, että antanut silleen, ei ole niin kuin päättänyt asioita, mutta antanut oma mielipiteensä, että mikä saattaisi olla järkevää, ja sitten sen kohdalla tein niin kuin päätöksen, että mä ajattelin, että välttämättä se rooli niin kuin HBS, en ehkä ennen kautta uskonut, että se olisi ollut niin iso, tai ainakin, että sit kun pelasin siellä U19 SM-sarjassa kanssa, taisin pelaa kaikki kotipelit sillä kaudella. Et Henrik Pulkkinen, joka oli valmentaja silloin, niin kysyi jengiltä, että onko se okei, ja sitten annettiin niinku vihreät valo, että siellä saisi niinku vähän erilaista roolia, että pääsee tekemään niinku ehkä niitä asioita, mitä ei pysty tai rooli ei anna myöten siellä HBS, että pääsee niinku enemmän pallonkaan vielä niinku tekemään niitä ratkaisuja, että sitten se HB oli ehkä enemmän semmoinen, että haetaan sitä kokemusta ja pelikovuutta niinku sieltä aikuisten sarjoista. Mites toi, niinku, se on se kliseinen sanonta, että ne voitte kyllä nuorena jaksaa, että kyllä nuoret jätkät jaksaa, mutta silti niinku 40 peliä, vaikka nyt olisi ollut kotipelejä noi SM-sarjamatsit, mutta onhan se nyt aivan jumalaton määrä kauteen, niin oliko niinku, sanoiko kroppa niinku yhtään, että voisi välillä vähän huilatakin, vai menikö se vaan siinä niinku siivellään? No siis ehkä sitä silloin en mä ainakaan miettinyt, että olisi ollut jotenkin puhkeet. Mieluummin niin pelasi pelejä, tietenkin meillä olisi niin treenit olisi ollut HBS silloin, kun oli niitä pelejä. Että mieluummin täällä matseissa kuin treenejä vetämässä käytännössä. Se oli ihan mukavaa ainakin omasta mielestä. Ainakin sai niin pelaa paljon ja sitten just olla vähän, kun HBS kuitenkin oli niin se isoin aika, mitä oli treeneissä, niin pääsi niin enemmän tekemään asioita vielä, mikä on tietenkin aina nuorelle pelaajalle kiva ja vanhemmallekin tietenkin. Joo, kyllä se, jos treeneissä paras osuus on se lopun pelit, niin kyllä se varmaan mieluummin sit pelaa kovassa SM-sarjamatsissa, kun vetää siellä toisaalla reeneissä jotain perusrillejä. Mutta joo, kyllä hattu päästä 40 matsia kauteen, niin ihan se on minkä ikäinen, niin kyllä se on ihan kova suoritus. Joo, ehkä sitä jossain kohtaa vähän jonkun valmentajan taisi laskeskella, että monta vapaapäivää siinä kaudella tuli, niin niitä tuli ehkä vähän turhan vähän sitten kuitenkin, että sen olisi voinut ehkä miettiä vielä vähän tarkemmin, mutta toisaalta ihan hyvin se meni, että pysyi terveenä ja pystyi niin vetämään sen kauden, että ei se nyt sen isompaa loppupeleissä ollut, että nuorena jaksaa, sitähän se on. Se on se klassinen. No sitten ehkä toi Märsky kautta yliopisto, niin mennään hetken päästä siihen, kuka siellä sitten pelasi sun kanssa, niin miten se niin kun menee, jos vaikka jääkiekossa Suomessa aletaan puhua niin kun 15-vuotiaana jostain, jos on joku superlupaus, että vaikka NR draftista, että sitten 18-vuotiaana ja tulee jo tosi aikaisessa vaiheessa niin kun agentteja nykyään nuorille jätkille jääkiekossa ja niin kuin se NR on semmoinen, mistä oikeasti puhutaan. Suomi-koriksi sen ei tietysti voida verrata NBA:han, mutta oliko tuossa Märskyssä, niin kun sinne menit, niin oliko se niin kuin, kun sut otettiin sen sisään, niin puhuttiinko siinä jo vaikka, että onko sun tavoite niin kuin mennä yliopistoon täältä ja tuliko niin kuin, tai mennään vaikka tuohon yliopistoon, niin kun sä menit sinne, niin oliko niin kuin, tehtiinkö joku suunnitelma, että sä niin kuin, tästä niin kuin mennään yliopistoon vai miten se homma toimii? No ei ehkä ihan siinä alussa, mutta sitten kun alkoi etenee aikaa ja tultiin tokaan 3. vuoteen sitä lukioon, niin sitten sitä alettiin enemmän tarkemmin miettiä. Että mun mielestä siinä annettiin ihan hyvin aikaa myös mulle ja muille pelaajille, että ei silleen painostettu alkuvaiheessa mihinkään tai silleen, että sai aika rauhassa treenata ja keskittyä niin peleihin, että sitten aina niille vanhemmille pelaajille alettiin tarkemmin miettiä sitä seuraavaa askelta. Sitten kun huomasi, että siitä lähti pelaajia yliopistoon, niin sitten itsellekin alkoi vaikuttaa mielenkiintoisemmalta vaihtoehdolta siinä kohtaa, että kuitenkin Suomeen pystyy omalla tavallaan aina tulla takaisin. Niin se oli ehkä semmoinen vaihtoehto, että jos sen haluaa käyttää, niin se pitää käyttää nyt. Että siihen ei välttämättä myöhemmin pysty lähtemään. Jep. No tuliko siinä sitten pyöriksi siellä esimerkiksi jotain jenkki-yliopistoja, vaikka scoutteja tai jotain
edustajia, tiedätkö, vaikka teidän kauden aikana jossain tapahtumissa vai miten mä en sit voi olla nykypäivänä, että se on muuttunut hirveästi, mutta oliko silloin niin kuin läsnä se oikeasti tai tuliko sieltä niin kuin jengi rekryään teitä vähän niin kuin niin kouluihin? No kyllä siis jotain coacheja tuli niin katsoa treenejä. No hienoa oli varmaan se, kun North Carolina coach tuli katsoa Lauria, Roy Williams tuli sinne Märskyn vanhaan Tuliko Roy halliin. Williams siis Suomeen oikeasti? Joo, tuli katsoa treenejä. En mä muista ihan väärin, mutta mun mielestä mä muistan tämän oikein. Mä muistan, kun mä kuulin, että se tulee, että mä sanoin, että okei, nyt on niin kuin oma mahis pistää jotain hyvä treeni, ja sitten ehkä se innostuu, mutta en usko, että se katsoi pätkääkään, mitä mä harjoittelin, vaan kyllä fokus oli aika selkeä siinä kohtaa, että ketä sieltä katseltiin, että miltä se näyttää se toiminta. No mennään nyt siihen sitten, eli muun Lauri Markkanen 2 viimeistä kautta, jos ymmärsin oikein, niin pelasitte siellä Märskyssä yhdessä ja lähditte sitten samaan aikaan yliopistoon, niin sanoit, että Roy Williams on käynyt siellä, mutta oliko siinä niin kuin Laurin ympärillä ihan hirveä niin kuin hässäkkä siellä, tai vaikuttiko jotenkin teidän jengiin, tai pyörikö siellä paljon noita scoutteja sun muita? Varmaan Arizonan coach on käynyt siellä, käykö Sean Miller, mutta... Mä en muista ihan tarkkaan, että ketä siellä kävi. Kyllä siellä niitä niin kävi sitten varsinkin siinä loppuvaiheessa. Meni itse asiassa, mä kävin lukion 4 vuoteen, niin mä lähdin vuoden Laurin jälkeen siinä. Mut kyllähän, en mä tiedä, oliko nyt mikään hirveä hässäkkä, että Laurihan oli silloin semmoinen aika, mitä hiljainen, mutta silleen, että ei tehnyt itsestään niin kuin sen isompaa numeroa, että keskittyi enemmän siihen niin kuin treenaamiseen ja omiin asioihin, että ei se niin kuin itse nostanut itseään, että tietenkin valmentajat saattoi joskus sanoa, että ei saanut tarpeeksi heittoja peleissä, että se oli ehkä isoin hässäkkä, mitä hänen ympärillään siinä pyöri, että aika pientä loppupeleissä. Muistaakseni hän oli vähän niin kuin loukkaantumisia siinä vikoina vuosina, että oli jonkin verran sivussa, että sekin tietenkin varmaan vähän vähensi sitä. Ja sitten ehkä niin kuin hänkin omalla tavallaan pelaajana puhkesi kukkaan niin kuin sit sen niin kuin lukion loppu ja loppuvaiheessa sen jälkeen, niin kuin, että oli kuitenkin nuorena aika semmoinen niin kuin aina hyvä pelaaja, mutta silleen, että se fyysinen profiili kehittyi niin myöhään verrattuna niin kuin aika moneen muuhun niin kuin ton luokan prospektiin, että se ei niin kuin samalla tavalla siinä näkynyt siinä niin kuin lukiovaiheessa ehkä. Että tietyllä tavalla oli niin kuin yksi pelaaja siinä meidän joukkueesta, varmaan niin kuin valmentajat tietenkin osasi niin kuin nähdä sen potentiaalisia paremmin, että pelaajana sitä nyt ei niin paljon miettinyt. Kyllä nyt koko ajan tiedät, että Lauri on niin kuin periaatteessa se isoin lupaus siinä meidän porukassa, mutta kaikilla on myös niin kuin omat tavoitteensa siinä, että ei sitä niin kuin sen enempää kuitenkaan niin kuin miettinyt siinä kohtaa. Ja olihan siis siinä paljon muitakin tosi kovia jätkiä, että ei se, ja varsinkin tuossa iässä, niin varmaan joskus sanoit, että erottu sillä lailla, että tästä jätkästä voi tulla kova pelaa, mutta ei sillä lailla mitenkään niin kuin yber semmoinen, että olisi ollut ihan selvää, että yksi on ihan ylivoimainen verrattuna muihin. Niin siis olihan tietenkin niin kuin jälkeen ajateltu niin kuin parempi kuin muut, mutta ehkä silleen just, että kun oli fyysisesti ehkä kehittyi kuitenkin niin kuin vähän myöhemmin ikänsä nähden, niin se ei niin kuin näkynyt niin härskisti aina siellä treeneissä, kun ehkä jos nyt laittaisi samat ajat kentälle, niin se olisi aika kuitenkin ruman näköistä se tulos. No, en mä tiedä, olihan toskin jengissä Elias Valtosta ja Maksuunia ja Fifiä, että sillä lailla Joo, no siis oli, kyllä siitä tuli niinku hyviä pelaajia myös, että ei siinä sen puolesta, mutta kyllä aina vähän eri tasoja on niinku tässäkin jutussa, niin kyllä Lauri on siellä huipulla niin sanotusti. Onko se meidän välissä, sä oot niinku aikuisjälkeisesti päässyt reenaan ja reeneissä pelaa häntä vastaan, niin onko se oikeasti niinku sillä lailla, että sit on niinku korisammattilaisia ja Euroopassa ammattilaisia, mutta sitten on vielä se niin NBA-taso. Niin huomaako sen siellä reeneissä, että tämä kaveri muuten pelaa oikeasti niin supertähtitasolla NBA:ssa? No siis kyllä omasta mielestä ainakin. Että kyllä se on niin kuin just se fysiikka on niin kuin isoin ero siinä, että on kokoinen ihminen pystyy liikkuu ja tehdä asioita koriskentään, mitä olettaisiin niin kuin ehkä takamiehet lähtökohtaisesti, niin kyllä se niin kuin ero siinä alkaa näkyä. Et tietenkin on nähnyt vaikka
pelaa Mikkejä vastaan, niin kyllä hän nyt pystyy niin kuin, silleen, olla siinä pelissä mukana, mutta silleen, että jos on niin kuin, siitä alemman, vähän niin kuin napsun verran alemmalla tasolla pelaavia pelaajia, niin kyllä se taso alkaa sitten niin kuin, näkyy aika selkeästi jo. Että se, kyllä siinä on siinä niin kuin, kyllä sen eron huomaa. Jep, ja varmaan sitten se vielä korostuu niin kuin siinä vaiheessa, että on niin kuin ihan älytön fysiikka ja sitten, että hän on se pelaaja, mikä pystyy vaikka hyökkäyskielon loppuhetkillä ottaa se pallo ja oikeasti tekemään semmoisen ratkaisun, että se onnistuu verrattuna niin kuin muihin pelaajiin. Että se on ehkä vielä semmoinen niin kirsikka kakun päälle siinä. Niin kuin ollaan Vastuusjengin peleissä nähty. Ja kyllähän se näkyy niin kuin NBA-peleissäkin, että kyllähän Lauri on niin kuin sielläkin niin kuin myös siellä korkeimmalla asteikolla lähes, että ehkä siellä muutamia pelaajia löytyy, jotka on vielä kovempia, mutta silleen, että sitten hän on niin kuin heti siinä seuraavalla asteikolla kuitenkin siinäkin ja niin kuin siinä ympäristössä, että se on niin kuin kuitenkin sitten vähän haastavampaa. Läyssiä show. No sitten Märskystä Montana State hupparikin on päällä, niin miten se tapahtui se homma, kuka sut sinne rekrysi ja miten se valikoitu se koulu sulle? No siis silloin ainakin se, kuka siinä niin kuin teki sen pääsääntöisen työn, niin Hanno hoiti, hänellä oli kuitenkin parhaat kontaktit sinne yliopistoihin, niin hän käytännössä niin kuin teki klipit ja viestitteli coacheille, että sitten sieltä tulee niin kuin kiinnostuneet kouluja, joiden kanssa sitten juteltiin ja sitten sovittiin niitä, että mihin haluaisi mennä ja tai niin kuin visiitille, että käy tsekkaa, että miltä homma vaikuttaa ja pääsee vähän niin kuin juttelemaan kasvatusten kuiskivalmentajien kanssa, että sitten käytiin niillä muutamilla visiiteillä ja sitten se oli vaan niin kuin ehkä, kun oli siellä Bozemanissa, niin se niin kuin ehkä kuulosti silleen parhaalta, että kyllähän niin kuin aika usein nämä yliopistovalmentajat yrittää myydä sitä omaa toimintaansa, että on vähän semmoisia ehkä käytettyjä autojen kauppiaita. Aika moni niin kuin siinä vaiheessa, että lupailee niin kuin kaikenlaista ja saa asiat kuulostaa hirveän hienolta. Ja ehkä tuntuu, että siellä Montanassa oli vähän semmoinen niin kuin realistisempi ote siihen, että niin kuin puhuttiin asioista vähän suoremmin, että niin kuin mitä meinaa tulla ekan vuoden pelaajana tänne ja mikä on niin kuin odotus sille, että kyllä siinä tiesi, että ei lähde niin kuin, ei sinne niin kuin marssita aloitusviisikkoon välttämättä suoraan. Silleen niin kuin pitää ansaita se oma rooli, missä niin kuin kuulosti silleen, että on niin kuin, ja kun katsoi tietenkin rosteria ja katsoi muita asioita, niin se niin kuin vaikutti järkevimmät kokonaisuudet sit siinä, että Hanno niin kuin just auttoi siihen alkuun, mutta sitten loppupeleissä ne päätökset tapahtui sitten kuitenkin, niin kuin, mikä itse kokee parhaaksi siinä kohtaa. Sanoitkin tuossa, että koulu oli Bozemanin kaupungissa. Katselin, että noin 50 000 ihmistä siinä kaupungissa ja sitten siinä alueella niin kuin about 100 000. Ei mikään niin kuin metropoli, mutta Yellowstonein kansallispuiston siinä ihan kyljessä, jos ymmärsin oikein, ja katselin vähän kuvia, niin aika makea näköistä luontoa. Niin kävitsä siellä visiitillä niin kuin etukäteen vai? Joo, käytiin visiitillä, siellä oltiin Fajan kanssa ja sitten nähtiin vähän paikkoja, että se oli kiva siinä lentokenttä Yellowstonein takia just siinä vieressä, sitten siinä on se laskettelukeskus, onko se Big Sky nimeltään. Joo. Pääsi kuitenkin niin kuin suht helposti ja sitten siellä oltiin se 3 päivää, juteltiin coachien kanssa ja nähtiin vähän treenejä ja että miltä se niin kuin paikka näyttää ylipäätään, että se niin kuin sai niin kuin se oli silleen kokonaisuutena, josta vaikutti hyvältä ja tietenkin se oli niin kuin, siellä vähän semmoista hienot, se on niin kuin vähän laaksossa, niin kuin ne maisemat oli niin kuin, itse niin kuin siinä kampuksellakin on hienot tietenkin vähän kylmemmän puoleinen, mutta siihen oli tottunut jo. Niin vuoret näkyy siellä taustalla, ne aika makeen näköistä. Joo, ja sitten muutenkin, niin kuin, no sit kun oli siellä, niin tietenkin pääsi vähän niin kuin, semmoista tietysti pientä patikointia siellä, että oli hienoja semmoisia reittejä, missä pääsi näkee ehkä semmoisia juttuja, mitä ei välttämättä muualla hirveästi näkisi, että siellä on niitä köysireitä ja muita, jos nyt sanon sen oikein, mutta... Niin, niitä kuumia lähteitä tai semmoisia. Niin, joo, että semmoisia on, että siellä on se Yellowstone, se on yksi semmoinen isompi siellä, mikä oli ihan siisti nähdä kyllä, että oli silleen näki vähän erilaista. Oma mausteensa on tietenkin, että siellä on vähän eläimiä on aika paljon ja karhuja, niin esimerkiksi yhten yliopistopäivän niin peruttiin koulu sen takia, että oli harmaa karhu oli tullut kampukselle, niin sitä oli peruttu kaikki tunnit, niin se oli ehkä vähän semmoinen, että mietti hetki, että mitäköhän tämä nyt oikein tapahtui, että onko tämä nyt
turvallista olla täällä aina. Ja niin, että Märskystä ei tullut ikinä Vilma-viestiä, että täällä olisi nyt Helsingin kadulla harmaa karhu liikkuu, että älkää tulko kouluun. Joo, ei tarvinnut kyllä sitä pelätä, että ollaan aika rauhassa suhteessa. Mitäs sitten asuit sä koululla vai jossain perheessä? No siis mä asuin siinä vähän niin kuin kampuksen ulkopuolella molempi vuosin, että eka vuonna oli semmoisia niin kuin freshmaneille tarkoitettuja asuntoja, missä asuin sitten pari jengiläisen kanssa. Ja sitten toka vuonna mä asuin yhden meidän toisen jengiläisen kanssa ihan silleen niin kuin kämpässä kahdestaan. Et se oli ihan se ekan kerran kun tuli ja silloin kesällä ekan kerran niistä oli niistä dormeissa hetken, niin oli se aika semmoinen tiivis meininki, miten kaikki, jotka niissä asuneet on, niin tietää, että siellä ollaan yhdessä huoneessa sen huonekaverin kanssa. Siinä on niin kuin sängyt ja tietenkin varmaan eri koulussa on eri tavallainen, mutta sillä aika tiivis tunnelma tulee, jos vuoden siellä asuu jonkun kanssa. Niin, yksi vessa ja vähän semmoista ahdasta. Joo, ja siis siinäkin oli niinku, oliko siinä yhteiset vessat niinku sille kerrokselle tai jotain, ja suihkut. Että se oli vähän, ei ehkä mikään lemppari setappi itselle ainakaan, kun tulee niinku ulkomaalaisena sinne. Ja mä muistan, kun mä tulin joskus 2 yöllä sinne, ja sitten sanottiin, että tuossa huoneet. Kävelen sinne huoneessa, siinä nukkuu joku siinä, ja sitten oli vähän semmoinen, että mitäköhän tässä nyt pitää olla vähän hiljempaa ja vähän katsoa, että ei ollut siis mitään haju, kuka se tyyppi oli silloin aluksi, että siinä oli vähän totuttelemista heti alkuun, mutta sitten onneksi kun koulu alkoi sitten niin kuin siinä syksymällä, niin sitten pääsi sinne jengiläisten kanssa sinne, että se oli ihan kiva kyllä. Tervetuloa Montanaan, että tässä on siihen vaan pötköllä ja aamulla sitten sanotte käsipäivää. Joo, se oli vähän kiusallinen siinä, kun että mä tulin tuossa yöllä. Että mistä ei ole? Tuolta Suomesta. Mistä? Joo, ja tietenkin siinä on vähän se, kun niinku, vaikka nyt kielitaito on niinku kehittynyt ja oppinut koulussa puhua, mutta se niinku, meni eri tasolle silleen kielitaito kuitenkin, kun oli siellä 2 vuotta, että joutui puhumaan sitä enemmän, niin siinä alussa oli kuitenkin silleen vähän epävarma siitä. Silleen yritti kuitenkin. Tämä on nyt pakko yrittää parhaansa siinä. Niin, että pääsee vähän mukaan. Niin, että semmoinen niinku, pystyi niinku silleen puhumaan, mutta semmoinen jutustelu, mitä nyt pystyy tehdä vaikka niinku jenkkien kanssa treeneissä ja treenien ulkopuolella, niin oli niinku aluksi vähän haastavaa ainakin itselle. Joo. No, jenkeissä pelkästään niinku NCAA ykkösjivaris sisällä niinku se homma vaihtelee tosi paljon koulujen välillä, mutta millainen koulu toi oli, että menittekö bussilla vieraspeleihin vai lentokoneella vai? No kyllä siis meillä oli se meidän niinku toinen koulu siitä osavaltiossa, sinne mentiin bussilla. Se oli joku pari tuntia, sinne ei varmaan edes päässyt niinku lentämällä, mitä mä oon ymmärtänyt, mutta muihin peleihin sitten niinku lennettiin kyllä aina, että etäisyydet oli aika isoja ja etäisyydet oli niin pitkiä, että oli niinku pakkokin lentää, että muuten olisi mennyt niinku kymmeniä tunteja siinä bussissa ja sitten ehkä kohokohtana, kun väli saatiin yksityiskone muutamiin peleihin, että sponsorit boosterit pisti rahaa haisemaan, niin tästä iso maailman tyyli oikein. Ja se on hauska noissa jenkki-yliopistoissa vähän eri hommaa. Suomesta oikein voi käsittääkään. Mekin oltiin käymässä vierailemassa yhden tutun koululla. Manhattan College taisi olla se koulun nimi. Niin siitä mentiin kanssa. Se oli vähän pienempi koulu New Yorkin alueella. Ja mentiin sinne ja siinä oli niinku kenttä sillä ihan hienosti koulun väreissä eikä siinä mitään. Ja 4 suomalaista jarrusta jätkää kävellään sen sisään, että olut jostain täytyisi varmaan saada. Ja sitten katsotaan, että ainoa paikka, että mistä täällä voisi saada kylmän oloa, niin on semmoinen karsina tässä. Ja siinä seisoo semmoinen jääkaappipakastin siinä edessä, että me koetaan mennä sinne, että ei tänne näin, että mikä homma. Niin se oli just tämmöinen boostereiden tämmöinen karsina siinä. Kyllä ne on aika niin kuin isossa roolissa tuolla jenkki-yliopistoissa. Joo, kyllähän ne sen, tietenkin ne opiskelijoiden niin kuin maksut ja muut tuo jonkin verran, mutta kyllähän ne boosterit sitten on varmaan, niin kuin, mitä mä ainakin ymmärtän, niin tuo sen suurimman potin, tai ainakin merkittävän potin siihen toimintaan, että se meidänkin naisten joukkue pärjäsi silloin, kun mä olin siellä niin tosi hyvin, niin sitten ne pääsi silloin ekan vuonna turnaukseen, ja sitten taas kun ne Washingtonin siellä yliopiston hallissa, ja siellä on semmoinen iso jumbotroni ylhäällä, meillä oli vähän semmoinen vanhemmanpuoleinen se
screenistä. Siellä oli niin screeni, vaan se oli sellainen tulosboksi enemmänkin, mitä ehkä vanhoissa lätkähalleissa näkee välillä. Olisiko Hakametsässä ollut sellainen, kun olin katsoa peliä kerran, niin se meidän koulun presidentti oli katsoa sitä peliä, ja se oli sanonut, että jollekin boosterissa ja pelissä, että tommonen me tarvitaan, ja sitten se ensi kaudella ripustettiin sinne semmoinen moderni jumbo hallin katto, että se nyt, ja pelattiin vähän eri pelimerkkejä kuin Korisliigassa vaikka noissa asioissa, tai no suurimmassa osassa varmaan niin kuin Euroopan pääsarjoja. Kaivas vähän seteleitä taskusta, että eikö me tommoinen homma tai ensi kaudesta ole? Joo, no siis näköjään se hoituu, jos löytyy oikeat ihmiset hoitaa asioita. Et muutenkin ne boosterit on ihan kivoja silleen, että ne niinku, saattaa olla vaikka jotain niinku treenien ulkopuolisohjelmaa, mitä ne järjestää teille. Et meidänkin boosterit kutsuu aika usein jonnekin niinku jotain grillausjuttuja, ja sitten yhdellä oli joku tekojärvi jossain, mihin mentiin kalastaa ja sellaista. Et se oli ihan niinku, no aika kivasti niinku mukaan siinä toiminnassa myös niinku pelaajien kannalta. Tietenkin varmaan niinku isommissa kouluissa ja muissa kouluissa meillä saattaa olla vähän erilaista vielä, riippuen, että paljon sitä rahaa löytyy, mutta ainakin tuolla niin oli kiva yhteisö sen kannalta, että he oli koulun alumneja ja koki sen niin tärkeäksi sen toiminnan, niin se oli ihan mukavaa ainakin omasta mielestä. Tykkäsin siitä puolesta tosi paljon siellä. No mitäs silloin, oliko ei tarvitse mitään valtionsalaisuuksia paljastaa, mutta nyt nykyään paljon puhutaan tuosta NIL-rahasta, eli pelaajille voidaan maksaa tänä päivänä ja lehdet kirjoittaa, että ihan hurjia summia, että miljonäärejä tulee ja yliopisto-opiskelijoista silloin sun aikaan niin oli ainakin tämmöinen herra kuin Zion Williamson tuolla Duken yliopistossa ja liikkui tämmöistä huhua, että äidille oltaisiin maksettu vähän korkeampaa liksaa koulun siivoustyöstä, että saadaan poika pelaan tänne. Se on ehkä vähän extreme tarina, mutta oliko niinku yleisesti tuolla mitenkään mahdollista tienata niinku pelaajana mistään käytännössä teidän yliopistossa? No siis meidän yliopistossa ei tullut silleen rahat, saatiin niinku, ymmärtääkseni kyllä säännöt sen silloinkin salli, että sai niinku lukukaudeksi aina jonkun tietyn summan, mikä niinku periaatteessa kattoi elämisen, mutta kyllä ne oli yleensä niinku aika suuria summia suhteessa siihen, että ei siinä nyt niinku kukaan rikastunut varmasti, mutta se pystyi elämään niinku mukavasti, että se oli ehkä enemmän sitä, että sille ei siitä nyt mitenkään itsellä ainakaan käteen jäänyt mitään semmoisia summia, mistä olisi niinku hirveästi iloa loppu, tietenkin rahaa, mutta silleen ei nyt mitään isompia summia jäänyt käteen. Tästä aina meidän valmentajat valitteli, että niin kuin meille NCA tarkistaa kaikki kuitit ja muut todella tarkasti, ja sitten jos joku pienikin juttu, niin sitä aletaan niin kuin nillittämään, ja sitten isommissa kouluissa on vähän, menee miten menee, että he niin kuin, heidän mielestään ainakin kiersivät sääntöjä, mutta eihän totuutta tiedä, eikä varmaan sitä kukaan ikinä kerro kellekään, niin ei voi tietää. Kyllä. No mitä sitten 2 kautta Montana Stateissa, toisella kaudella ainakin minuuttien puolesta nousi pikkasen vastuu. Sitten siinä teillä toisen kauden keväällä niin uutisinkin nousi valmentajan tytär oli kuollut tosi nuorena, vajaa 30-vuotiaana, ei mennä siihen sen tarkemmin, mutta vaikuttiko se jotenkin niin kuin teidän joukkueeseen ylipäätään? Hän kuitenkin valmensi sen kauden loppuun, mutta oliko se jotenkin haastavampi kausi sitten sen takia vai? No siis me ei itse asiassa kuultu asiasta. Hänellä oli ollut niinku niitä terveyshuoleja jonkin aikaa siinä ilmeisesti, mitä mä kuulin sitten jälkikäteen. Mutta ilmeisesti coach oli niinku koko ajan niinku reissannut edestakas näkemään häntä niinku peliä. Aina kun meillä oli vapaa-päivä, niin hän oli lentänyt sinne ja lentänyt takaisin, ettei niinku skipannut yhtään treeniä. Et voin kyllä kuvitella, että oli coachille aika raskas kausi valmentaa. Ja tietenkin sitten kun hän kuoli, niin pidettiin asiasta jengin keskeinen palaveri, missä oli aika surullinen tunnelma tietenkin. Mutta silleen kyllä se ei se ehkä siihen kauteen älyttömästi pelaajille vaikuttanut, että häneen varmasti jollain tasolla vaikutti tosi vähän. Hän näytti sitä meille, että pysyi aika paremmin kasassa kuin moni muu olisi varmasti siinä samassa tilanteessa, että vaati aika semmoista henkistä vahvuutta kyllä pystyy tehdä sitä. Ja sitten se kun se tapahtui, niin se nyt oli
kausi oli aika lopussa, että tietenkin siinä nyt yritettiin silleen, ehkä se toi vähän jengille semmoista niin kuin vielä lisänäyttämisen halua, niin kuin, että pystytään saada niin kuin coachillekin parempi fiilis siitä. Ei nyt ehkä ihan onnistuttu siinä, mutta en mä koe, että se niin kuin muutti meidän pelaamista sinällään, että varmaan me sijoituttiin about niin kuin meidän pitikin sillä kaudella, mitä se meidän tekeminen oli. Jep, kyllä. Joo, ja siis tuosta niin kuin aika arvostettava juttu, mutta että ollaan jos on matkustanut niin kuin edestakaisin lentämällä sitä väliä, ja coachaa kuitenkin nuoressa iässä olevia jätkiä, ja sitten pystyy kuitenkin hoitamaan sen kauden kunnialla maaliin, niin kova juttu kyllä, että oliko muuten millainen, hän oli sun molemmilla kausilla siellä, niin tykkäsit ilmeisesti hänestä valmentajana vai? No siis Res Anttun ei ole ehkä mun lempivalmentaja, että hän oli ehkä vähän enemmän semmoinen vanhan liiton, tykkäs huutaa aika paljon. Okei. Oli aika rankka, varsinkin se ekan vuoden, että oli niinku ekan vuoden pelaajille aika tosi tiukka, joka oli tällä tavalla ehkä niinku tälle jälkikäteessä osaa vähän enemmän niinku arvostaa. Ehkä se lähti välillä vähän niinku vähän yli. Niin, silleen vähän lähti käsistä, että se oli aika raskasta väliä, mutta tietenkin sitten niinku huomasi silleen, että sit kun niinku itse pystyi nostamaan sitä tasoa myös toka vuonna, että sit taisi aloittaa about puolet peleistä, että se rooli niinku lähti silleen myös selkeäseen kasvuun ja niinku huomasi, että se luottamus kasvaa. Et tietenkin hänen sopimus sit päättyi siihen kauteen ja sitä päätettiin olla jatkamatta sen jälkeen, kun ei menestys ollut noussut sen suuremmaksi. Tietenkin seuracoachit pärjäsi tosi hyvin, että varmaan teki ihan sen suhteen niin se koulu ihan oikein valinnan sitten, mutta sitten se vähän toi haasteita siihen omaan jatkamiseen tietenkin silloin. Läyssiä show. Sitten sulla loppu yliopistoura siihen toiseen kauteen ja siitä paluisit Suomeen Korisliigaan BC Nokiaan ja aika rikkonaiset vuodet koronan takia siitä pari seuraavaa, mutta oliko siinä oliko mielessäkään, että olisit liittynyt tähän kuuluisaan transferportaaliin ja vaihtanut koulua vai oliko siellä halua, että takaisin Suomeen tai ylipäätään ammattilaiseksi? No ehkä siinä oli vähän semmoinen, kyllä mä olin transferportaalissa hetken ainakin, että kyllä sieltä tuli paljon yhteydenottoja koululta, että paljon tuli vaikka kakkosdivarista yhteyksiä ja muutamia ykkösdivari yhteydenottoja, mutta sitten siinä ehkä vähän alkoi miettiä silleen, että mä en tiedä tuosta seuraavasta paikasta mitään ja kuitenkin vaikka oli saanut nousujohteisen kauden, niin tuntui siltä, että on aika iso riski kuitenkin vaihtaa kouluun paikkaan, missä ei oikein tiedä mitään. Et kyllä mä siihen hetken mietin, kun tuli Havailta yhteydenotto. Sitä mä vähän pidempään mietin, että se olisi ihan silleen omalla tavallaan ihan hieno kokemus olla pari vuotta Havailla, mutta sitten siinä ehkä sit miettiä, että mitä siitä koripalloilullisesti välttämättä saa, niin en ehkä kokenut siinä kohtaa niin järkeväksi. Ja sitten se ehkä tuntui silleen, että Suomeen tietysti varmaan joka tapauksessa tulee Suomeen yliopistovuosien jälkeen, niin sitten ajattelin, että ehkä nyt on se aika. Tietenkin tässä nyt jälkikäteen voi miettiä, että se saattaa olla myös järkevä valinta, että just Oliver Kandeen taisi sainaa, oliko Pepperdanin yliopistoon. Joo, kyllä. Niin itsellähän on vielä 2 vuotta eligibilityä jäljellä, että mä en tiedä miten ne säännöt menee. Rahat pois kuleksimasta. No siis kyllä, mä kysyin vähän agentilta jo tosta, että kyllähän sitä voisi periaatteessa voisi miettiä ihan vaihtoehtona. Tietenkin nyt on ehkä viimeistä, kun sitä kannattaisi alkaa enää miettiä, mutta ehkä pitää kysyä vielä agentilta, että jos se on mahdollista, että kyllähän en mä näe hirveästi syytä, että jos sieltä hyvä tarjous saattaisi tulla, että miksi ei myöskään. Että tietenkin pitää miettiä muita kuin koripallollisia asioita, että sekin tässä kohtaa elämään jo vaikuttaa. Ja nythän sinne siis on menossa. Mun mielestä on puhuttu, että G-liigasta on tulossa jätkiä takaisin ja keillä on jopa NBA-varauskin, niin on menossa takaisin yliopistoon ja vanhemmalla ja aika hurjaksi on kyllä menossa. Et en tiedä, mikä tulevaisuus. Mun mielestä he just nyt on muuttanut sen sillä lailla, että aloittavilla pelaajilla niin on suoraan 5 vuotta sitä oikeutta pelata siellä ja sitten käytät sen miten käytät, mutta että kaikilla olisi se 5 vuotta 4 sijasta. Olisihan se hieno, kun Lassi menisi sinne Havaille vaikka nyt siellä pariksi vuodeksi ja hyvä nillidiili siitä taskuun. Niin, no siis kyllä sanotaan, että jos sitä alkaisi oikeasti katsoa ja sieltä tulisi
huomattavasti isompi tarina, niin kyllähän sitä niin kannattaisi miettiä. En mä tiedä yhtään, miten niin se, en mä sinne niin kysellyt mitään tai silleen, niin vaikea sanoa, että olisiko se oikeasti niin kuin järkevää, mutta kyllä se pitäisi taloudellisesti olla semmoinen merkittävä summa, että sitä ottaisi niin kuin tosissaan sitä ajatusta. Jep, kyllä. Jätetään se ehkä vielä sivummalle kuitenkin, mutta eihän sitä ikinä tiedä. No, ehkä pitää verkot vesille, niin sitähän se näkyy. Ja jos mä hirveästi vielä jos on aikaa, mennään vielä nopeasti tuohon korisliiga-aikaan. Pari kautta BC Nokiassa siihen tuli ne koronavuodet, niin jäikö sieltä mitään? Se ei varmasti ollut kellekään pelaajalle niin kuin kivaa aikaa eikä ihmisille ylipäätään, mutta jäikö sieltä jotain erityistä, mitä haluaisit nostaa? Niin kuin? No, en mä saa sanoa, että se eka vuosi se oli tietyllä tavalla, niin kuin, muista me aloitettiin kausi ihan hyvin, sitten meillä tuli aika paljon loukkaantumisia ja vaihdettiin ulkomaalaispelaajia sen takia. Yksi pelaaja taisi lähteä Saksaan pelaamaan, siirtyi sinne, oli pelannut hyvän alkukauden ja sitten itselläkin oli nilkkavamma siinä, niin oli se loppukausi oli aika haastava, että se ei oikein ikinä ollut kunnossa siinä. Niin silleen, tietyllä tavalla joo, oli ikävää, että kausi loppui ja olisi toivonut, että olisi niin kuin pelattu loppuun asti, mutta sitten samaan aikaan, kun se oma terveystilanne oli vähän heikompi ja pelaaminen oli aika haastavaa, niin se oli niin kuin, ei nyt helpotus, mutta semmoinen, se ei tuntunut ehkä ihan niin ikävältä kuin varmasti monelle muulle pelaajalle siinä kohtaa. Ja sit, armeijaan lähtö oli kesällä, niin se osui kanssa ihan ok sen kanssa siinä, että ehti kuitenkin niin kuin vähän viettää vapaa-aikaa tietyllä tavalla enemmän ennen kuin lähti sinne. Mutta niin, se olisi ollut, muistan sitten kaudesta pitkälti sen, että olisi ollut mielenkiintoiset playoffit silloin. Muistan, että oli monta hyvää jengiä, niin kuin aika tasaväkisiä, että olisiko Karhulla oli ja Salolla ja Seagalsilla oli silloin tosi hyvät jengit kasassa. Ja olisi ollut mielenkiintoista nähdä, miten se olisi sitten niin kuin mennyt. Varmaan siellä olisi joku muukin pystynyt vielä kamppailemaan, mutta jäi niin kuin nämä 3 jengiä niin kuin kovan tason joukkueet sillä vuodella. Että heitä varmaan niin kuin eniten ärsytti se tilanne, että siellä olisi niin kuin kuitenkin ollut heille niin kuin hyvä mahdollisuus pärjätä ja saada rahaa lipputulosta ja muista, että he niin kuin menetti siinä kuitenkin tietyllä tavalla eniten. Jep, ja sitten hirveät kulut tietysti muutenkin, kun kausi loppuu. Mitä sitten siitä vielä kausi Nokialla, mutta sitten tässä on nyt Seagalsiin siitä, eikö mennyt Nokialta? Teillä oli suhteellisen kova jengi silloin ekalla kaudella, eikö se ollut Koposta ja Huffia ja Kottia, että siinä kelpas pelata. Joo, kyllä se oli se kun aluksi kauden jälkeen aloin jutella Jussin kanssa Laakson siitä, että siirtyisin, niin sanotaan, että omat odotukset ehkä ennen kautta ei ollut, että menisi ihan niin hyvin loppupeliin. Vaikka oli hyvät, niin kuin playoffit oli ollut itsellä hyvät, tietenkin pelattiin vain 5 peliä, mutta silleen, että olin onnistunut hyvin niin kuin Nokialla niissä vikoissa playoffeissa. Mutta silleen, että ajattelin, että kuitenkin on niin kuin jonkin verran, niin kuin napsun verran kovempaa joukkuetta, mihin siirtyy, että en ehkä olettanut, että pääsen aloittaa välttämättä edes, tai että peliaikaa tulee kuitenkin vähän vähemmän ehkä kuin mihin oli tottunut, mutta sitten niin en mä tiedä, meillä oli erittäin nimekäs ja hyvä joukkue, mutta ehkä siinä oli vähän niin kuin ikäjakauma oli niin kuin haastava ja sanotaan, että Petteri oli ehkä vähän no nyt on uudet lonkat, niin se ehkä näkyy sillä kaudella. Ne vanhat lonkat vähän näkyy sillä kaudella vielä, että se oli kyllä niin kuin harva pelaaja olisi varmaan niin kuin pystynyt pelaamaan sitä kautta loppuun asti, että hän hoiti kyllä itseään hyvin sillä kaudella Hakannon kanssa, Fyssarin kanssa, että teki ison työn, että pystyi niinku edes pelaamaan varmaan. Että niinku välisen liikkuminen treenien jälkeen näytti siltä, että oli aika haastavaa niinku sen kannalta. Mutta se oli itsessään niinku tosi kiva kokemus, että niinku pääsi pelaamaan niinku semmoisten pelaajien kanssa, ketä on kuitenkin niinku katsonut ylöspäin aikaisemmin tosi paljon. Et vaikka käynyt nuoren poikan niinku katsoo Topon pelejä ja Timi on pelannut siellä aikaisemmin ja sitten katsonut maaottelua, missä on Sean ja Tuukka ja Petsku. Että kyllähän ne oli niinku semmoisia omia idoleita, kenen kanssa pääsit niinku pelaamaan, mikä oli omalla tavallaan tosi siistiä. Sitten kuitenkin Kisiksellä, missä on käynyt katsoa ties kuinka monta peliä nuorempana ja ollut innoissaan niinku juoksemassa ja käytävillä ihan pienestä pitäen. Ja
sitten tietenkin Kanerva Antin kanssa, jota on nähnyt niin kuin paljon korisliigaotteluita nuorempana. Et sille oli tosi hieno ympäristö itselle niin kuin nuorempan pelaajan silloin kuiskin vielä, niin päästä niin kuin siihen mukaan. Ja sitten tietenkin, että se kausi meni niin kuin itseltä kuiskin tosi hyvin, niin se oli niin kuin hieno tilanne henkilökohtaisesti. Tietenkin vähän jäi piippuun siinä playoffeissa, mutta Karhulla oli silloin aika hyvä joukkue, niin se ei ollut ehkä realistista, että heitä oltaisiin voitettu. Niin kyllä varmaan jos se teidän kokeneempi kaarti olisi pari vuotta nuorempi, niin toista siitä niin kuin päätyyn käydä. Ei olisi ollut loukkaantumisia, mutta joo, Karhulla Cameron Jones ja Kantos Henkka just esimerkiksi, niin aika kova joukko oli silloin. Sitten hypätään jo tuohon kauteen 2023-2024 Seagullsissa pelasit ja silloinkin finaaleihin asti ja sitten PC Nokia vastaan finaalit ja menee ihan otteluun numero 7, niin kysytään nyt tässä paikalla olleelta, että se viimeinen tilanne siinä, kun Boothcats heittää vaparit Nokialta ja menee johtoon ja sitten teidän, en muista kuka teitä lähti, mutta lähtee kuljettamaan niin hyökkäyspäähän ihan täysin ja koittaa heittää sen pallon sitä puolesta kentästä, niin oliko siinä virhe siinä lopussa vai oliko se ihan niin kuin game over? Siinä kun se lähti, kuka sieltä oli kun lähti? Siis Coleman lähti, olisi ollut aika, ei se ollut virhe valitettavasti. Oispa ollut, sanotaan näin. Että kyllä se vikat se kun mä muistan, kun Gatchilla oli pallo, mä olin siinä aika hyvissä asemissa, sitten näin kun heitto lähtee, sitten Coleman juoksi aika suoraan siihen niin kuin jalkaan, ihan selkeä virhe, että kyllä siinä vähän niin kuin, oli ikävä fiilis katsella vapaa heittää, että siinä vähän toivo. Eli taisi olla tasan kuiski, että niin kuin yksikin riitti, niin sitten tieltä oltiin sitten 3 heittoa, heittääkö se 3 ohi paineen takia, vähän vaikea nähdä, että ehkä 2 voisi heittää vielä, mutta kyllä yhden varmaan aina pistää sisään. Kyllä siinä oli vähän silleen aika tyhjä fiilis siinä kohtaa, että ei nyt ollut hirveät uskoa siinä, että peli kääntyy ja itsellä ei ollut aika lisää ja oliko se joku 0, vaikka 2 sekuntia tai jotain, niin ei, siinä ei vaan aika riittänyt enää siinä kohtaa. Läyssiä show. Sitten 25 kauden jälkeen ulkomaille ja Espanjaan, niin tuossa haastattelussa olet sanonut, että jos joskus lähtee, niin sen ikäisenä, että sit se on paljon vaikeampaa plus 30-vuotiaana, niin mikä se diili tuli aika myöhään sinne Espanjaan viime kesänä, ja miksi Espanjan kakkossarjaa ja sinne Fuenlabradan joukkueeseen, niin tuliko se ihan vaan agentin kautta ja sitten lähdettiin vai? No siis se tuli ihan agentin kautta, että ehkä no jos olisin saanut päättää uudestaan viime kesän tapahtumista, niin olisin varmaan ottanut niitä alkukesän diilejä ihan vaan silleen, no, vaikea sanoa koriksen takia, mutta silleen niin kuin ihan vaan oman semmoisen, että en hirveästi tykännyt siitä stressaamisesta kesän aikana, kun huomasi, että jengit alkaa täyttyä ja alkaa olla aika vähän vaihtoehtoja. Tietenkin se niin kuin Fuenlabradan jengi oli ihan niin kuin, pidin sitä ihan hyvänä vaihtoehtona siinä kohtaa. Että kyllähän niin kuin se Espanjan kakkossarja on varmaan noista kakkossarjoista olettaisin, että paras. En ole tietenkään nähnyt kaikkea, että mahdoton sanoa, mutta kyllä siellä pelaa niin kuin, paljon hyviä pelaajia, niin kuin vaikka Sasu tällä kaudella ja sitten Suokas oli kanssa. Oliko Murphy teidän joukkueessa? Joo, Murphy oli kanssa meidän joukkueessa. Hän sitten ilmeisesti lopetti koripallon kesken kauden. Että sitten se vähän niin kuin, no nyt on Sasu jäljellä enää. Oliko mennään vielä siihen espanjalaiseen tapaan hoitaa asioita myöhemmin, mutta Sasu kanssa siellä Madridin metropolialueella ilmeisesti joukkoja asustelee, niin olisiko Sasu yhteydessä ennen kautta ja tuliko sieltä jotain jeesiä tai jotain tipsejä? Se kyllä Sasu ei kauas niin siellä Madridissa, mutta hän oli kuitenkin Espanjassa asunut jo useamman vuoden. No siis ei sen enempää, että ehkä jos niinku tarvitsee apua, niin kysy Murphyltä enemmän, että hän oli kuitenkin ollut pelannut siinä Estudiantes-jengissä, joka oli kans Madridissa, niin tunsi ehkä niinku, asiat vähän paremmin. Sitten kun oli kuitenkin sama jengi, niin se oli niinku ehkä silleen helpompaa itselle, siinä, kun pystyy kasvotusten kysymään asioita, eikä
tarvitse puhelimessa tai viestitellen koko ajan kysellä jotain, että voit sä auttaa nyt tässä jutussa, että se olisi ollut ehkä vähän itselle semmoinen korkean kynnyksen juttu tehdä välillä. Jep, kyllä. No siellä kausi jäi 8 peliin, ei eikä ollut sitten semmoinen niin hyvä fitti. Oliko siinä ihan yleisellä tasolla Espanjassa, siis Suomessahan hoidetaan asiat niin kuin älyttömän hyvin ja lähdetään vaikka ihan asiakaspalvelusta jossain kaupoissa tai ravintoloissa, niin Suomessahan se on ihan maailman kärkitasoa, mutta sitten yleisestikin ehkä Espanjassa niin asioiden hoito voi olla paljon hitaampaa ja sitten suomalaiset helposti turhautuu siihen, niin oliko se vaan se, että se yksinkertaisesti ei ollut hyvä niin kuin fitti ja sit sen takia lähdit hakemaan uutta joukkuetta? Niin, no siis ehkä se, että se ei vaan niin kuin sit lähtenyt loppupeleissä. Vähän tuntui, että oli monia syitä, miksi se nyt ei lähtenyt sen paremmin. Että ehkä niin kuin, no just, en mä tiedä, niin kuin periaatteessa kentän ulkopuolella niin semmoista, jotka ei liittynyt seuran toimintaan, niin asiat hoitui ihan ongelmitta, ei ollut siitä mitään. Ehkä vähän niin kuin seuran semmoista yleisten asioiden hoitamisesta. No, ehkä mä vähän osasin odottaa, että kaikki ei hoidu aina samalla tavalla, että sitä ei sen enempää niin kuin stressannut vaikka kämpän hoitumisessa, että siinä kesti jonkin aikaa, mutta se nyt ei ollut sen isompi ongelma kuitenkaan, eikä sitä nyt sen enempää stressannut siinä, mutta sitten niin tuli paikalle kuitenkin aika myöhään ja sitten mulla meni olkapää venähti siinä heti ekalla viikolla treeneissä ja sitten jäi treenipelit pelaamatta ja sitten siinä lääkäri taas sanoi, että olisiko ollut 4 viikkoa, mitä olisi pitänyt huilaa ja sitten siinä oli viikko aikaan peliin. Ja sit, se oli vähän haastavaa yhtälö, kun kuitenkin niin halusi pelaa siinä pelissä ja auttaa niin kauden jengin kanssa, että pääsee niin messiin siihen heti. Mutta sitten tälleen jälkikäteen tultuna olisi pitänyt varmaan niin huilaa, kuunnella sitä lääkäriä ja olla silleen, että ei lähde niin väkisin vääntämään loukkaantumisen kanssa. Ja sitten niin kuitenkin se olkapää oli vähän siinä kunnossa, että kun tuli kontakti, niin sitten yritti niin enemmänkin väistää sitä kuin pelata. Et sitten tuli niin tosi varovaiseksi se oma peli ne eka 3-4 viikkoa siinä, että tietenkin niin palautuminen siitä loukkaantumisesta kanssa niin pitkittyi sit jonkin verran sen takia. Ja sitten se lähti vähän niin kuin huonoille raiteille heti, että kyllä mä niin kuin ymmärrän valmentajakin siinä niin kuin kohtaa, että jos hänen tehtävä on kuitenkin vaan voittaa pelejä, ja että jos hän huomaa, että joku pelaaja pelaa varovasti ja ei välttämättä niin kuin saa itsestään irti kuin mitä toivottaisiin, niin sitten on niin kuin helpompi luottaa niihin muihin pelaajiin. Ehkä silleen olisi vähän toivonut sitä itse, että kun tuntui, että silloin kun pelasi loukkaantuneen, niin sai pelaa enemmän kuin silloin kun pääsi niin kuin oikeasti kuntoon. Että sitten se niin kuin rooli jäi niin pieneksi, että oli ainakin itse on tottunut pelaa enemmän aina ja ehkä pelityylin kannalta, että se enemmän pelaaminen niin kuin sopii paremmin, että on niin kuin helpompi tehdä niitä asioita. Tietenkin se on varmaan aika monella pelaajalla. Pääsee rytmiin jo. Niin, ja silleen kun yrittää niin kuin kuitenkin johtaa sitä peliä, niin semmoisessa 10 minuutissa on aika vaikea johtaa vaan peliä, koska sitten se peli jää aika helposti semmoista, vaan niin kuin pyörität sitä ja sitten ei niin kuin itse voi olla niin aggressiivinen siinä kuitenkaan sit loppupeleissä. Tai se jää helposti niin kuin sivuun vaan, ainakin henkilökohtaisesti, että se ei sitten vaan niin kuin sopinut siinä kohtaa niin hyvin. Ja ehkä vähän jälkeen tultuna olisi pitänyt ehkä tunnistaa myös valmentajasta silleen, että ei ehkä niin kuin ihan oltu silleen täysin samalla sivulla siitä, että mitä hän niin kuin ajatteli koripallosta ja että miten sitä kuuluisi niin kuin pelata. Tai silleen, mikä on hänen roolinsa ja mikä on meidän rooli siinä, niin kuin, että miten meidän peli kehittyy, niin ehkä siinä on niin kuin, vähän niin kuin, ei vaan niin kuin kohdannut oikeasti kuiskaan. Tietenkin se on myös niin kuin silleen, että itse ei pystynyt adaptoitumaan siihen ja toimimaan. Mutta se on vaikea, tai ainakin voisi kuvitella, että kun tulet kuitenkin niin kuin ulkomaalaisvahvistuksen niin kuin profiililla uuteen joukkueeseen ja myöhään sinne seuraa, ja sitten sinut kuitenkin odotetaan, kun sinut on tuotu niin kuin ulkkarin sinne, niin kyllä siinä varmaan on vähän semmoista painettakin, että nyt pitäisi niin kuin suorittaa ja sillä lailla. Tai ainakin varmaan, että jos se heti lähde käyntiin, niin sitten tulee semmoinen vähän paineen tunne. Niin, no en mä tiedä, kun mä nyt hirveästi niin semmoista ylimääräistä painetta, että silleen, vähän niin kuin se loukkaantuminen siinä, niin sitä ajattelin silleen, että, no, että kyllä tämä tästä niin kuin sit lähtee, kun pääsee vaan niin kuin saatan kuntoon ja pääsee sitten pelaamaan taas kunnolla. Ja silleen, niin kuin, että ei pelkää enää sitä kättä tai varosta koko ajan. Ja sitten se vähän niin kuin, sit kun ne minuutit kuitenkin niin kuin väheni sen jälkeen, niin
Sitten mä olin vähän silleen, niin kuin, että no, ei tässä niin kuin, että yrittää tehdä parhaansa vaan, ja sitten tulee mitä tulee. Että ei siinä niin kuin enempää oikein voi tehdä siinä kohtaa. Jep. No sitten tsekkeihin ja siellä vältitte tosiaan sarjasta putoamisen, mutta millainen nyt on niin kuin fiilis tulevaisuudesta, että haluatko edelleen jäädä niin kuin koittaa Eurooppaan, koska et ehkä Havaille, no ei välttämättä, mutta onko se niin kuin ulkomailla pelaaminen kuitenkin vielä se ykköstavoite, että et haluat olla vielä korisliigaa välttämättä? No ehkä enemmän semmoinen, että haluaa saada niin kuin hyvän paikan, että en mä niin kuin, sanotaan, että jos pitää syksyyn ottaa taas, niin en aio niin kuin sitä tehdä enää toivottavasti ikinä. Että se nyt on vähän silleen mahdoton niin kuin suunnitella elämää millään tavalla, jos joutuu joka kesä odottaa sitä diiliä niin pitkään, että sitten niin kuin tässä alkukesästä kesän aikana yrittäisi saada mahdollisimman nopeasti vähän niin kuin sen seuraavan, että mitä tulee. Että jos se on ulkomailla, niin tulee jotain mielenkiintoista ja semmoista, mihin haluaa tarttua, niin miksi ei? Tai silleen, että ei ole mitään semmoista, että ei haluaisi kumpaakaan vaihtoehtoa. Jos paras tarjous on Korisliigasta joku joukkue, niin sitten se varmaan on se. Että silleen, Ja avoimen mieli, että niin, että silleen ei tässä niinku, turha ottaa niinku joku vaihtoehto silleen, että on pakko saada se, koska sitten kuitenkin niinku, ei sitä ikin tiedä, että jos miettisi vaikka, että nyt on pakko päästä takaisin Korisliigaan ja sitten tulisi joku tosi mielenkiintoinen tarjous jostain, mikä vaikuttaisi silleen ihan unelmalta, niin sitten ei ottaisi sitä sen takia, tuntuisi vähän silleen tyhmältä. Tai sitten taas toisinpäin, että haluaisi välttämättä mennä ulkomaille ja sitten päätyy jonnekin Albanian kakkossarjaan pelaamaan, niin ei sekään niin kuulosta hirveän houkuttelevat tässä kohtaa itselle. Että, mieluummin katsoa niitä vaihtoehtoja tässä nyt rauhassa, mutta silleen yrittää jokseenkin vähän aikaisemmin saada sen päätöksen tehtyä tästä kesän aikana, että pystyy sitten niin kanssa muuta elämää miettimään paremmin. Joo, sä oot puhunut tässä muutenkin muusta elämästä, niin opiskelet oikeustieteitä, niin missä vaiheessa ne on ja onko se semmoinen niin kuin ammatti, mitä ehkä mahdollisesti haluaisit uran jälkeen alkaa tekemään? Joo, no siis opinnot on nyt niin kuin, mä oon tehnyt varmaan about, että mä oon niin toka vuotta, niin varmaan mä oon nyt tehnyt about niin kuin 1 vuoden verran niitä opintoja, että täällä on ollut vähän haastavaa ulkomailla tehdä niitä just sen takia, että aika paljon vaatii niin kuin läsnäoloa 2 ekaa vuotta, että jonkin verran yliopisto tulee niin kuin siinä vastaan, kun on urheilijana, mutta ei nyt niin kuin, ei nekään niin kuin pysty kaikkea siinä tehdä, että kyllähän hekin niin kuin, että on reilua muille opiskelijoille, niin ei voi niin kuin täysin tehdä etänä, jos muut opiskelijat joutuu kuitenkin olemaan käytännössä kokonaan paikalla. Niin kesällä nyt yritän tehdä mahdollisimman paljon niitä ja sitten, miten tulevaisuudessa, niin kyllä nyt tarkoitus olisi jotain alan hommia tehdä, että sitten että mitä se on, niin en osaa kyllä vielä täysin sanoa. Et viime kesänä oli vähän työharjoittelussa 2 kertaa viikossa, niin se nyt oli ihan itselle hyvä kokemus silleen, että vaikutti mielenkiintoiselta ihan mukavalta hommalta. Tietenkin se oli vain 2 kertaa viikossa, että se nyt ei ehkä antanut ihan täyttä kuvaa ja silleen, ekan vuoden opiskelijana on siellä töissä, niin siinä ei vielä mitään hirveitä vastuita ole asioista, että enemmän vähän niin kuin näkee sitä toimintaa ja tekee sen, mitä muut ei tee. No onko sitten, isä on tehnyt hienon ja pitkän valmennusuran, niin onko se valmentaminen, ainakin jossain junnureineissa olet käynyt varmaan jotain pelejä vetämässä, mutta onko se ihan no, että ei valmentamista vai voiko sitä edes ajatella, että se olisi tulevaisuuden juttu? No voisihan se tietysti olla, että itse asiassa ensimmäistä treenit on käynyt vetää isäsi kanssa. En muista missä koululla, mutta hän mut veti sinne junnutreeneihin aikanaan pakotti. En mä tiedä, oliko se pakottamista, ehkä hän vaan kysyi. Vähän varauksena mä suhtauduin aluksi siihen, että onkohan se nyt mun juttu, mutta kyllä niinku, se mitä Seagalsissa oli, niin kävi valmentaa puhussa Junnu ja Paajan kanssa siinä sen verran, mitä nyt ehtiä jaksoa aina. Et siitä on ainakin niinku junnujen valmentamisesta tykännyt, että mun mielestä se on ollut kiva vastapainoa tuolle omalle pelaamiselle. Et tietenkin se on niinku edelleen korista, mutta se on niin erilaista suhteessa siihen niinku omiin harjoituksiin ja pelaamiseen. Et siellä niinku, varsinkin silloin, kun nämä on ollut niinku nuorempia, ketä on valmentanut, niin se niinku silleen, että lapset on kuitenkin suhtautuu eri tavalla asioihin, on niinku hirveän tosissaan, mutta sitten semmoista niinku iloa löytyy vielä niinku silleen eri tavalla. Että he on niin innoissaan koko ajan siitä. Ja
moni pelaaja, nuori niin kuin kuski vielä ajattelee, että pääsee NBA:han vaikka silloin ihan pienenä, niin se on niin kuin itsestä ainakin hauska olla siinä, että se tuo vähän semmoista virtaa siihen omaakin tekemiseen. Niin, että tosissaan, mutta kuitenkin vähän sillä lailla pilke silmäkulmassa. Niin, just niin, että silleen, että se on niin kuin heille maailman tärkein asia, mutta samaan aikaan se ei ole niin vakavaa sitten kuitenkaan loppupeleissä, vaikka siellä joku pelaaja aina ottaa jonkun asian vähän vakavasti, mutta se on ihan silleen kuuluu asiaan. Ehkä silleen aikuisten valmentamisesta, niin sanotaan, että peliuran jälkeen voisihan se tietyllä tavalla olla ehkä silleen, veikkaan, että peliuran jälkeen tämä semmoinen elämän aikataulutus, mitä tässä pelaajana olla, että pitää olla tietystä paikasta tiettyä aikaa aina ja ei voi lähteä välttämättä ei voi lähteä vaikka lomalle silloin, kun huvittaisi, niin ehkä semmoisia asioita saattaisi kaivata sitten sen peliuran jälkeen ainakin sen hetken, että sit pitää katsoa, että en ehkä lähtökohtaisesti silleen, vaikka korisliigajoukkojen valmentaminen on mikään semmoinen suuri tavoite itselle, mutta voisi olla, että siihen päätyy, mutta en tiedä, vaikea sanoa. Ainakin niin kuin junnojen valmentaminen olisi harrastusmielessä ihan miellyttävää pitää osana omaa elämää. Jep, ja sitähän voi pitää siinä sivulla vähän sillä lailla, että ei ota niin vakavasti, mutta jos se kipinä sitä syttyykin, niin sitten on se mahdollisuus. Hei, suuri kiitos jo tässä vaiheessa paljon. Onko mitään hyvin vaikea nimetä niin kuin yksittäisiä pelaajia, mutta jäänyt jotain niin kuin tarinoita mieleen peliuralla tai semmoisia karismaattisia pelaajia. Tuossa Ahosen Antin kanssa käytiin legendaariset Dragan Labovicia läpi ja sitten siinä samalla tuli ilmi, että toi Jammu Setä oli suakin vähän päässyt tuon silmäkulmaan kyynärpäällä töitä mutta onko mitään tuommoisia jotain absurdeja tarinoita vaikka Montana Statein vuorilta tai jostain muuten peliuralta jäänyt mieleen? No siis ensinnäkin pitää sanoa, että mä postasin sen kuvan siitä, kun kansa vaati ja sitten ei nyt ole video, mutta siis Jammun kyynärpäässä osui Eurostepissä, tungin pääni sinne, että sinänsä pitää sanoa, että Jammu ei suutu, niin et oli ehkä enemmän oma vika kuin hänen vikansa tämä tilanne kuitenkin. Ja niin, ettei kansi tunkea nenää niin kuin joka paikkaan. Niin ehkä se oli semmoinen opetus, mitä hän antoi mulle siinä tilanteessa. Ja no, karismaattisia jengikavereita, en mä tiedä, ehkä enemmän jäänyt mieleen, mun mielestä mulla on niin aina ollut tosi mukavia jengikavereita, että en muista hirveästi semmoisia, ainakin niin joukkuetason jokaisessa jengissä on niin ollut kiva olla. Et silleen, tosi vähän niin jengikaverit on tehnyt mitään absurdia ehkä, että ehkä silleen, semmoisia jengikaverit, mitä jäänyt mieleen, niin Antero Lehto, että oli tosi just semmoisia niin ehkä vähän vanhempia pelaajia, kenen kanssa on päässyt niin sit pelaa, ketä on kattonut tosi paljon aikaisemmin. Ja sitten tietenkin Timi ja sitten nämä muut kokeneimmat pelaajat Seagullsista. René Rousseau tietenkin. Että ihan uskomattomin silleen, kaikki on omalla tavalla tosi niin kuin hienoja persoonia, kenen kanssa on päässyt olemaan. Ehkä silleen absurdeja juttuja. No, musta on aina vähän silleen ikävämpi juttu, mitä mulla on jäänyt mieleen, mutta vaikka yliopistossa just tokana vuonna, että meillä oli peli sitä meidän toista yliopiston jengiä, toista osavaltion jengiä vastaan. Sitten siinä oli joku minuutti jäljellä, me ollaan häviöllä 8-7 pinnaa ja sitten heittokello alkaa mennä alas ja lähden floatteriin siinä. Menee sitten ohi silleen, että se kierrähtää sitten korista ulos ja on silleen, että no voi hitto, että ei nyt mennyt, lähde alas puolustukseen. Me nyt hävittiin silleen, että en mä usko, että se olisi hirveästi muuttanut lopputulemaa pelistä. Sitten mä valmentaja vetää mut sinne sivuun silleen, että Lassi, että mitä helvettiä sä teet? Sä et ole ikinä harjoitellut liikettä. Sitten mä mietin vaan silleen, että mä harjoittelen meidän apukoutsin kanssa käytännössä joka viikko nimenomaan kyseistä heittoa. Ja sitten se vähän siinä ehkä kertoo välillä noista yliopistovalmentajista sanoista, että jos teet on vielä kerran, niin lennät ulos tästä joukkueesta. Okei. Ja sitten mä olin vähän silleen, että okei, että no ehkä ei sitten enää muista, että tulee seuraavassa pelissä mä ajan. Olisi just se samanlainen paikka, että nyt olisi hyvä paikka pistää floater, niin siirsin kyllä pallon äkkiä nurkkaan seuraavalle pelaajalle, että en aio kyllä ottaa tätä riskiä nyt tässä. Että ehkä välivalmentajalla tulee just tommosia outoja sillä kyllä mä ymmärrän, että hän turhautui siitä pelistä ja se oli niinku sinänsä iso tappio.
niin kuin koulun Semmoinen kannalta. paikallisottelu periaatteessa. Niin, siis oli hienoja tapahtumia aina, just että oli halli täynnä paljon kanssa, oli 8000 ihmistä aina ja oli jotain ekstraa aina siinä ottelutapahtumassa, mutta sitten just silleen, että varmaan hänkin olisi toivonut, että mä olisin heittänyt sen seuraavan heiton niin kuin oikeasti, mutta sitten silleen, että semmoinen hetken niin kuin kimpautuminen häneltä. Tuon on kyllä raaka, että kerran vennyt mutta joukkueesta pois. Joo, se olisi ehkä pitänyt syöttää sille meidän ykköskorapallo, niin olisi eletty tuloksen kanssa mieluummin siinä kohtaa, mutta semmoista se on, ei se niin vakavasti kuiskaan, kun ihan urheilu aina just kuuluu tunteet, että aika usein joku tuttu, joka ei välttämättä pelannut koripalloa, tai on saattanut harrastaa niin kuin junnuna hetken, tai ei ole pelannut ollenkaan, niin kysyy, että miksi te niin kuin huudatte aina siellä kentällä toisilleen, että oletteko niin kuin hirveän vihaisia niin kuin toisilleen, ja sitten silleen, niin kuin, että ei ole niin kuin mitään hajua. Sitten niin kuin kysytään, ei muista edes. Niin, että tuntuu, että varsinkin Renen kanssa oli pari viime kautta aika usein niin kuin, saattoi olla aika niin kuin, tiukkaakin sananvaihtoa, ainakin näyttää siltä, mutta sitten siinä ei välttämättä niin sanota mitään sen tiukempaa, että olisi aika haastava pelaus, koska kaikilla on tunteet niin pinnassa, varsinkin Renen näkee, kun tuomareiden kanssa tulee aina vähän kärhämään, mutta sitten, että, niin kuin, että jos sen tunteen ottaa pois, niin se ei kuiskaan ole niin kuin sama asia enää. Kyllä se on se niin kuin koripallo ja urheilun suola. Mennään vielä nopea tuonne Montanaan, niin siellä oli toinenkin pohjoismaalainen Harald Frey, pelaa nykyään Bilbaossa suomalaisillekin korisfaneille tuossa kaupungissa, niin oliko hänen kanssa niin kuin sillain enemmän semmoista tai jotenkin spesiaalimpaa yhteyttä, kun olette molemmat niin kuin Pohjoismaista vai Joo, kyllä siinä oli, kyllä hän oli kuitenkin niin kuin, tuli vuotta aikaisemmin sinne, niin kuin hän niin kuin auttoi tosi paljon siinä, että muistan vaikka ekan peli, missä pelattiin, ja sitten hän niin oli vähän silleen, että Lasse, että nyt kannattaa olla varuillaan tässä tilanteessa, mitä tapahtuu. Sitten mä olin niin kuin silleen, että kun ollaan kopissa, että mitä sä meinaat, että mikä homma. Ja sitten meidän coach auttoi semmoisen niin kuin rukouspiirin siinä. Ennen ottelua, joka on kuitenkin niin kuin harvinaisempaa ehkä suomalaisurheilukulttuurissa. tai Euroopassa ylipäätään. Niin, että olin aika yllättynyt siinä, kun alettiin yhtäkkiä rukoilemaan ennen peliä. Että kyllähän niin just tollaisia. Ja muutenkin niin kuin arkiasioissa auttoi aluksi ja niin kuin ylipäätään ehkä pystyi ymmärtämään sitä, että kun tuli ei-englantia puhuvasta maasta, että aluksi niin kuin englanti saattaa olla, että vaikka nyt osaa englantia, mutta silleen, että ei välttämättä itseluottamusta siihen niin paljon, että auttoi just tollaisissa asioissa tosi paljon ja pysynyt hänen jonkin verran yhteyksissä, just voitti FIBA Europe Cupin tuossa, oliko eilen tai tuossa no vähän aikaa sitten kuiskin. Joo. Aina ajoittain pysytään yhteyksissä kuiskin. Että hänen uransa on mennyt tietenkin todella hienosti. Kyllä. Sitten oli vielä viimeiseksi 2 vuoden paikka lukijakysymys. Oli ollut tämmöinen tosi spesifi, ilmeisesti joku insight-kysymys, niin oli, että Pussihukkien, just ketä olet ilmeisesti valmentamassakin, niin 11 pojat, niin kysyttiin vähän tämmöistä niin kuin ennakkoa, että miten he pärjää Kisakallion tulevassa lopputurnauksessa. Siellä ilmeisesti tämmöinen järjestetään. Ja oletko menossa katsoa? Tarkoitus olisi mennä katsoa, ja sitä tarvitaan järjestää Mansikka-aholla. Kouvolassa vai? Joo, koska se menee, jos mä ymmärsin oikein ainakin kun Fajan kanssa juttelin, että se kuka voittaa runkosarjan, niin järjestää sen lopputurnauksen Robert Petersen Cupissa. Ellei sitä on nyt muutettu, tai sitten Faja ei vaan tiennyt, sekin on aina ihan mahdollista. Mutta kyllä ajattelin mennä katsoa. Kyllä mulla on kova luotto. Siellä on ollut yksi peli hävitty kuitenkin Kouvoille. Oli jonkin verran loukkaantumisia siinä pelissä. Ja oli arkipeli, vieraspeli Kouvolassa. Että se on niin kuin aina tämän ikäisille haastaa. Kyllä mulla on kova luotto, että pojat hoitaa. Ja se, että kun saan vuoden olla rauhassa musta, niin se on nostanut pelaamisen tasoa huimasti. Tietenkin siellä on hyviä muitakin joukkoja. Että ei nyt silleen. Tässä tulee hyviä tiukkoja pelejä. Mutta kyllä mä uskon puhupoikien mahiksi. No niin, seuraavaksi puhu pojat 11, niin ei muuta tsemppiä kaikille ja jengeille sinne lopputurnaukseen. Joo, kyllä toivottavasti kaikki pysyy terveenä ja pystyy olla paikalla vikoissa peleissä. Että se on kuitenkin ton ikäluokan pojille se kauden huipennus. Kyllä. Hei Assi, tuhannesta kiitoksia ajastasi ja oli älyttömän mielenkiintoisia juttuja. Olisi paljon enemmänkin
mielellään kuunnella, mutta hirveästi menee aikaa. Ehkä joskus toista voidaan ottaa vielä tarkemmin noista korisliigavuosista kiinni, mutta nuo yliopistovuodet ja junnuvuodet on aina semmoisia, missä on tietysti kun nuori henkilö, niin kaikista eniten tapahtunut ehkä ja elämässä semmoisia muutoksia, niin niistä on makea kuulla. Pitää vielä nostaa yksi asia tässä esille. Mä toivon, että muistat tämän, koska mä oon tullut, se on varmaan ollut silloin mun vikan Nokia-vuoden jälkeen. Mä olettaisin, mä oon tullut vanhempien kanssa teille käymään. Faija on tullut moikkaa Kimmoa ja sit sä oot ollut pelaamassa pleikkaa siinä 2K:ta. No, cut. Ja sit mä sanoin, että oot sä hyvä tossa, sä sanoit, että joo, että mä oon tosi hyvä. Sitten mä sanoin, jotain siinä aloin jauhaa, että kyllä mä voitan sut. Ja sit sä olit ihan järkyttynyt siitä, että mä voisin mukaan voittaa sut tässä pelissä. Ja sit muistat varmaan, miten ottelun lopputulos meni sillä kertaa. Mä en tiedä, onko sulla on juotettu jotain juomaa. Mä en muista kyllä niin erikoinen. En tiedä, ei tuommoista iltaa tapahtunut varmaan ikinä. Täytyy ottaa joku kerta niin ihan tuonne virallinen peli, että ei muistella tuommoisia niin satuja. Musta tuntuu, että se peli ei niin ikinä päättynyt, koska toinen henkilö lopetti pelin kesken. Jos sen ihan väärin. Klassinen rake kuitti siihen. Mutta sä olet sen verran nuorempi silloin, että ehkä tää niin annetaan anteeksi kuitenkin. Niin, että motoriset taidot olisi vähän parantunut tässä. Niin. Sulla on ollut vuosia harjoitella tässä. Mä en ole pari vuotta pelannut 2 vuotta, että saat vähän tasotusta kanssa siitä. Kyllä. Se jeesaa. Joo. Kyllä. Voidaan ottaa uusi matsi jossain vaiheessa. Live-streamissä. Joo, se olisi muuten kova. Se olisi aivan. Katsotaan tuossa kesällä vaikka joku hyvä setti. Kuulostaa hyvältä. Yes. Hei, suuri kiitos Lassi. Joo, kiitos, että sain olla vieraana. Oli mukava